Yes, there is heater, but you don't have to operate it. It's simple heater in these secondary vehicles. And then it's complex simulated heater in the more important vehicles like Corris and Sorbet. Se on varoitusääni siitä, että ei ole jarrujärjestelmän paineet vielä kunnossa. Vois yes, it is easy to drift this vehicle, but I think I have a full load. So it's not that easy. This is so heavy. I need to empty it. Yes. I don't mind. En nähnyt tota merkkivaloa, kun aurinko paistaa. Ui.
Suora putki taitaa kyllä olla, joo. Ei näy pelaaja ulkokulmasta. No, miten lasketaan hyvää? Kyllä mä silleen niinku kaikki turhat kuolemat pystyn välttämään. Ei tuu kuoltua vaikka Mortalilla pelaa niin oikeastaan ikinä. Silleen ainakin on hyvä, mutta sitten taas ei mistään myöskään ikinä tuu mitään mitä yrittää. Täällä ei oikein täällä pikkutiellä oikein driftailla, mutta mennään tänne isolle tielle. Ei tarvitse tehdä luvitaita. No niin. Mennään tonne mutkaan. Ei viittis ajaa uloskaan. Kyllä se lähtee, mutta täällä ei ole ihan ne parhaimmat driftausmaastot. Pitäisi olla tiukempia mutkia. Ja hiljaisempi vauhti. Erste, factory building. No ei sitä oikeastaan tarvii tässä sitä tikaisuuspalkkia, niin otin sen pois. Katsotaan. Suoraan se jarruttaa. Liian lujaa menee. Molemmilla kerroilla taivaalliset olennot, joko lausuvat tai laulavat kummallakin kerralliset esiintyvät tilanteessa. Ennen kuin No jopa se. tätä kolmatta toista,
Yes, Logitech DFGT is very good. Ai niin joo, tosiaan lukko päällä voisi olla. Joo. Ui. Tulee vähän jyrkemmät luisut koko ajan. Joku on perässä. Ei oo hiihtäjiä ainakaan vielä. Kyllä semmosen varmaan osais siellä animoida semmosen hiihtäjän. Ei se nyt hirveen hankalalta näytä. Saiskohan ton menee driftissä ton mutka? Liian vähän vauhtia. Katsotaanpas. Mulla on ainakin aikaisemmin ollut ongelmia kiivetä tää mäki ylös tällä autolla. Nyt se menee. Olikohan se niin, että kuorman kanssa ei mennyt? En muista. Lätänenhän meni sivuluisussa tässä aikaisemmin ton mutkan. Mun piti laittaa se hidastamaan siihen. Ei sitä muuten olisi tullut mitään. Juu, se lisää painoa. Mitä se on, 8000 kiloa vai vähän reilu?
No. Mikä tuli? No niin, uudestaan. Kuka sieltä? Tosiaan joo. Teli kun on alhaalla, niin tää ei mene tätä mäkeä ylös. Koska se ottaa pitovoimaa pois tuolta vetävältä akselilta. Lähestyy armon valtaiskelta, jos Kristuksen kädet kattavat meidät No, it's the rear lift axle which causes this. Now it goes. I think. Yes. Almost. Nyt kun laitetaan pieni vaihde ja teli ylhäällä, niin varmasti nousee. Ei mitään ongelmaa. Voisi laittaa se teli alas ja katsotaan sitten. Meneekö pikkuvaihteella? Ei. No. Ei se ollut puki, se toimii just niin kuin se kuuluukin. Eli kun teli on alhaalla, niin se keventää tuon vetävän akselin niinku sitä kitkavoimaa. Niin silloin se pito ei riitä vetämään tätä mäkeä ylös. Ei niinku mitenkään. Vaikka olisi kuin pieni vaihde. Nyt oli vähän loivempi kohta, niin tosta se irtos. Mutta tuolla jyrkemmässä kohdassa tuolla alhaalla niin ei enää jaksa. Ei riittänyt pitoa. No, I haven't.
Millaista ääntä? Eikö se ole ihan normaali tyhjäkäyntiääni? Pyhä kirja ja Seppo Kohvakka. Kuunnellaan. Raamatussa Jeesus puhui usein vertauksia. Ja monet Jeesuksen esittämistä vertauksista saattavat hämmentää. No en mä saa sitä. Miten sama opettaja, joka yhdistää anteeksi ansaitsematta armon ja ihmeellisen huumorin puolesta, voi toisinaan häipyä vertauksissaan ja esimerkkeissään likimain julmaksi ja poissulkevaksi. Yksi tällaisia vertauksia on Kristuksen vertaus häitä ojalle valmistavat. Piikö ajella vielä tällä vähän? Ei vaadi suurta oivallusta ymmärtää, kuka Tää kutsuva laittaa kuningas aamu, kun ei ole valoa. viestikin on Valoja autossa. kaikki on kutsuttu. Paitsi hei, Harva kutsun kuuluu. Vain kutsua seuraa. olisikohan ne rallivalot? Onnellisesti valittu. Luterilaisessa Iso homma piirissä me kytkentää. uskomme, että usko on lahja. Usko ei ole suoritus. Se ei ole asia, johon ihminen voi itse Mulla ei ole niissä noita... sen näkee jo apologeettien väittelystä. Ai niin ei, ai vaan, niin kato joo, se hakee sitä, Harva kokee pyhän se governori, kun ne tippuu ne tyhjäkäyntikierrokset alas, niin sit se syöttää sinne lisää syöttöä ja sit se taas, siksi se tekee sellaista kuka sitten on valittu, kuka kutsuu. Ehkä vertausta tulee Sanotaan näin, että ei ole ihan muihin Jeesuksen opetuksiin. tikissä se moottori, mutta ei se turbo silti rikki. Eksyneestä lampaasta ja tuhlaajapojasta väläyttävät toivoa siitä, että jokainen, joka kutsua osaa edes kaivata, luetaan valittujen joukkoon. No missä se? Ja tuota joukkoa hän ei hylkää, eikä heidän kaupunkiaan polta. Näin tulevan pyhänpäivän tekstiä arvioi Sit pitää spavnata Kotimaa lehdessä. Seuraava valoja ja osia. pyhä musiikkimme on sitten Mako Uin esittämä kappale, joka on nimeltään Pyhä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Joo. Ja sitten se. Jasmiinin tuoksu, Missä se on? kukki juhannusruusut ja nurmikon nauru Tuolle. Noin. mua kuljet. Tää on vähän kun tälleen huijaa näitä, niin joutuu vähän kikkailemaan. Sääret, korkea kaula ja lupaava katse vei mut mukanaan. Rakkaus Oi. voi särkeä sydämeen. Rakkaus voi korjata ihmisen. Rikkumatossa keino, sulje silmäni. Tämähän menee siis etupuskurikiinnitysrautoihin. Eli etupuskuri pitää ottaa pois. This goes same bolt hole than bumper. So bumper needs to be removed. Juu, eihän kukaan tällaisia valoja edes halua laittaa. Saahan sitä laittaa jos haluaa. Hyvä, niin tulee samalla testattua valotehoa muutenkin. Nää on Amis-autosta ostettu nämä valot. No tähän menee nämä samat kuin mitä kaupasta ostetaan, että ei kai ne nyt sit mitenkään hirveän tehokkaita oo.
Minä niistä vateista juurikaan mitään ymmärrä. Katsotaan lähteekö se käyntiin. Tää on seissyt täällä kylmänä aika kauan. Tässä Maka Uikkiin kappale nimeltä Pyhä. Pyhäinpäivä muistuttaa meitä siis Taisi mennä kaasutin märäksi. tulevaisuutta, mutta samalla se on kutsumassa pyhän ääreen. Ja pyhän ääri on myöskin tämänkertaisen gospel-karakterin viimeinen laulu. Sen esittää näin. Pitää taas huijata. Totapas. Oikein hyvää loppuviikkoa ja oikein hyvää pyhäinpäivää sinulle ja sinun läheisillesi. Hei hei. Ei oo tuo. Terve Pauli. Joo, tää ahdistavaa on tää. Varsinkin kato nyt, varsinkin kun rupee sahaamaan sitä tyhjäksi sitä akkua. No lähtee se, jos mulla on kaikki päin helvettiä tässä autossa. Kaasutin on täynnä bensiiniä. Koska multa puuttuu tästä vielä se toinen kylmäkäynnistysmekanismi. Tai on se mulla, mutta kun se ei ole toiminut. Mä aina unohdan korjata se. Ei siinä mitään vikaa sinänsä ole, mutta unohtuu vaan korjata se. Niin sillä mä olisin saanut sen tälleen manuaalisesti käyntiin, mutta nyt mä en saa, kun se ei toimi. Mun pitää laittaa akkuukin pakottaa virrat päälle ja sitten täältä. No, se on imetty jo tyhjiin. Lähtisikö nyt? Ah. Sitten katsotaan ne rallivalot. Oh. Se ei täältä mitään näy ulos. Lähtisikö se aukeamaan tolla? Joo. Tossa on nyt parkit. Niitäkään ei oo. Tossa on ajovalot. Pitkät on sitten. Pitkiä. Eihän mulla on johdotuksia. No eihän se toimi ilman johtoja. Helvetti soikko. Aha.
Uskaltaako tää vastata? Tuleeko sieltä joku spoileri? Äkkiä vaan kiinni toi jos. Hei, olen Simo Kumppani lehdestä. Minulla No joo, kiitos vaan. Ei ollut kyllä spoileri toi. Niin, no niin, nyt voi testata. Eli valot on päällä. Pitkät. No eihän se päivällä tietty näytä mitään. Kristilliset arvot ja itsehallintoon perustuva vapaus ja toisella puolella äärikimperialismi, vasemmistolainen kulttuurisosialismi, Woke. Onhan ne nyt. Purkamaan tätä perinteistä järjestelmää. Tää spiniä. Erityisesti tarkastelussa tänään on Woke-ideologian eli kulttuurisosialismin vaikutukset. Tietty nyt on vähän hankalaa, kun ei toimi ne varsinaiset pitkät, niin ei osaa sanoa, että onko se nyt hyvä vai onko se huono. Mennään ajelemaan. Joo, se tulee kesää tähän. En minä siis tiedä paljon tämmöistä lisävalot niinku teoriassakaan valaisee. Kai siihen joku tekniikan maailman testikin on. Sekin pitäisi ensin löytää jostain. Mennään tänne jäälle katsomaan mihin asti näyttää. Jos sitä nyt täälläkään voi nähdä. Sekä miten evankelis-luterilaisen kirkon Onhan johtajat tossa. ovat valmiit jopa muuttamaan kirkkoa niin, että se Ihan vastaisi kiva. paremmin tämän ideologian aatesuuntaan. Eli voimallisen aatteen äärellä olemme tänään ja tästä toivotan tervetulleeksi keskustelemaan dosentti Ilmari Rostilan ja päätoimittaja Santeri Marjamäki. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että Rostila kirjoitit kirjan 17 veljestä. Karburettorenkin. Ja kirjan nimi on 7 veljestä. Vapaus, demokratia ja kansanvalta. Mikä on kirjasi ydinsanoma? Liittyykö se mitenkään tähän tekemääni alkujuontoon sisällöllisesti? No kyllä se liittyy ihan läheisesti. Juu, ihan ne on. Mä oon yrittänyt selventää sitä, että minkä takia Hehkulampulasi, tai kun... Katsotaan saanko mä irti tosta ja tuo. Noin. käytännössä unohdettu aarre, koska Mihin se meni? meidän tämä pitkä niin sanottu liberaalinen edistys. Sinne se meni hukkaan. on mennyt No mut nyt sitten yksi on pois pelistä, ei me sitä tarvita. Me ei oikein osata lukea sitä 7 veljestä enää. No voisin mä tarkastaa mihin se meni ihan, niin tietää jatkoa. Historia on tämmöistä etenevää, suoraviivaista edistystä. Onko se tuolla jossain välissä Viime vai? vuosina me on huomattu se, että Katsotaas tosta. Eiku maailma mistäs mä sen sillä näen? lailla Eiku joo toimi täältä. mukaan kuin mikä oli se meidän ajatus ja on ollut meidän Se on ajatus. toi. Ja nyt niin kuin tässä ajassa, jos näin saa sanoa, niin meidän on mahdollista nähdä 7 veljeksen syvä sisältö, jos me vaan luetaan sitä Hetkinen. oikeasti. Eli että se on toki humoristinen kirja, mutta se käsittelee semmoisia asioita, jotka on Ai toi hyvin ei vakavia ollutkaan asioita. globaali ja niillä muutos. keinoilla, millä Aleksis Kivi pystyi sitä käsittelemään. No Kirjasi se alkaa selittää. tämmöisellä lainauksella kristillinen vapaus ja kristillinen No sieltä löytyi se syy. sua liittyä yhteen vain kansakunnan ajatus ja todellisuuden selkiytymisen kautta. Kyllä joo, se on aika niinku, voisiko sanoa komeasti ja kovasti sanottu, ja siis se perustuu tämmöiseen ranskalaisen politiikan filosofin Pierre Manet'n ajattelua siitä, että miten meidän länsimainen sivistys, meidän historia, Yeah, it is possible to make
adjustable light so that you change the angle. ja perustuu, jos sitä on vielä olemassa, niihin ihanteisiin, jotka oli siellä ihan antiikin ajan demokratia ja sen laajeneminen I have no idea how in real world these kind of lights are adjusted. At what direction? niin, että se yhteisö, missä olemme jäseniä, mihin kuulumme, se on se, mitä me Nää- nykyään kansakuntana tai kansana ja maana, isänmaana. Haluatko kommentoida Rustolan käyttämään puheenvuoroa tästä aiheesta? Tosi kiinnostavaa ja kyllähän siinä ei ole, että nämä meidän länsimaiset yhteiskunnat Yes, mostly front. molemmissa molempia, että Varmasti vielä nostetaan kirjaa. Katsotaas noi renkaat. Tämmöisen pohjavireen, joka tässä mainittiin, että se olisi tämmöistä Missä kunnossa ne on? kansakuntaan ja kristillisyyteen liittyvää mesitsiä. no ilman muuta se varmaan Ne on näköjään ihan on priimat. suomalaisille hyvin tärkeä semmoinen oman identiteetin muokkaaja sekin. Mutta itsellä on nyt hetki aikaa, kun on siitä sillä lailla viimeksi lukenut sen sillä lailla niin kuin ihan ajatuksen kanssa, että en tiedä, mitä tässä sanoa. Kyllähän suuri merkitys Jos ajatellaan tällaisia pysyviä arvoja tai agendoja, Se ei oikein kestä repimistä tää kone. Mulla on siellä joku fipa siellä. Joko siellä on joku osa rikki tai sitten mulla on jäähdyttimessä joku vika. Vaikka että se ei muutenkaan kestä niin kauheasti. On se tuolla tyhjällä perällä aika hankala. Kulttuurisen kumouksen taistelijoilla, kuten esimerkiksi tämä Herbert Marcuse, niin heillä Tohon jää kyllä kiinni, ei voi ajaa. tulee kuin Marx. Ja että se onkin niin, että sellainen yltiöidealismi, kaikin keinoin pyrkii Siinä on. se, ja sitten tietysti ehkä vielä selkeämmin kaikki tunnistaa se, että millä tavalla tässä puhutaan tämmöistä dekonstruktionismista ja näin, niin nykyisessä akateemisessa maailmassa niin pyritään rikkomaan niitä asioita, jotka kuitenkin on sellaisena vaistomaisina, mutta hyvin syvää viisautta sisältävinä. Joo, se on ihan kiinni siitä, minkälaisia ääniefektejä löytää, mitä voi lisenssoida. Tossa kuorma-autossa kävi silleen hyvä tuuri, että siihen löytyi kunnon äänet. Mihinkään muuhun ei koskaan löytynyt. Very long time. I haven't made the mirrors and handles yet. Oon seurannut ainakin joskus sitä. Se on tulossa se, että se visuaalisesti uppoo lumeen, niin se tulee sitten myöhemmin, mutta vasta sit siinä vaiheessa, kun toi kartta on valmis. Ja sitä ei pysty vielä sanomaan, että milloin se on valmis.
se periaatteessa voisi jo nyt olla valmis. Niin ite. No, it's the same radio. I don't change it just because I can change it. Will have the same features as the old radio, so there is no need to change the item at all. Very long time if you drive it with care and service it, like supposed. It works very long. It's hard to say how reliable Satsuma is. Let's say that you can drive it so long that you already want to start fixing it before it actually breaks down. Siinä oli viri kone eikä ollut pakoputkea paikalla ollenkaan. Se oli jääratamoottori oli siinä toisessa savessa. Tää on ihan vakio. Tässä ei muistaakseni ei mitään. Tää on vielä niinku se aivan niinku vähätehoisin versio. Eihän tää mene niinku hyvä jos 140 pääsee. Yes, it's very dependable if maintained correctly. No ei ainakaan vielä pysty avaamaan sitä taka-akselia, että se, jos haluat vaihtaa välityksiä, niin menet joko fleetarille vaihdattamaan tai sitten vaihdat toiseen akseliin sinne tilalle, missä on eri rattaat sisällä. Yes, if time is running out, if time ends, then it's free to play. Mitä tosta akselista? En mä pääse. Mitä siitä sanotaan? Niin, että me voitaisiin hypätä jotenkin suoraan omasta todellisuudesta siihen ihmiskuntaan, unohtaen sen, että ihmiskunta ei ole mikään poliittinen, demokraattinen asia, vaan se ihmiskunta on olemassa erilaisena NA. Käs se nyt oli NA. Voisiko tiivistää niin, että silloin siinä on myös niin kuin vallankäyttäjinä jotkut muut kuin demokraattisesti valitut kansansa edustajat. Mutta tämä ajatustapa oli jo niin kuin on ollut tavallaan mä sanoisin näin, että se voke, niin se kärjistää sen niin, että se tulee kaikkien ihmisten silmille vielä eri tavalla niin, että meitä ei kun se on täällä. Niin sanottu eliitti, yliopistoväki, akateemiset ihmiset pyrkii kasvattamaan tai holhoamaan, kouluttamaan ikään kuin oikein. Mekanikalla. Täällähän se on. Jos NA on. Mä haluan konkretisoida. Aha, se on tommonen mä tässä ennen tätä ohjelman alkua 4.11 välityksellä oleva ja siellä avoin perä. Sitten no ilmanko se huutaa noin hitosti. Tosi lyhyet välitykset. Olikohan kaikista lyhyimmät mitä saa? Ei voi Jousi ottaa tietenkään pois
tolleen suoraan vaan. Kirjastossa Niin tästä, vaikka siinä se merkki onkin. Se vaatii se, että pitää purkaa. käytöstä tai Eiku eihän siinä muuta tarvitse kuin iskari ottaa irti. ja puutut tarvitsevat On mulla työkaluja. henkilökuntaa avuksi, jos avaat Otetaan jousi pois. käytön kirjastossa. No ei Henkilökunta oo on täällä työkalu. sinua varten. Siinä vanhassa maailmassa, mihin minä olen Mikäs se nyt oli? tullut ja oppinut, tällaiset asiat kuin toisten kunnioittaminen Ja se tuo kuuluu täysin ratchet niin kuin normaaliin kohteliaisuuteen ja hyviin tapoihin. Niin miten voi olla niin, että vuonna 2025 ihmisiä opetetaan käyttäytymään kunnolla, kun se pitäisi olla meidän kristillisessä perinnössä täysin sisäänrakennettuna, että me kunnioittaa jokaista ihmisolentoa. Tietenkään oikeestihan, jos auto on lattialla, niin eihän siitä nyt voi ottaa jousta pois. Mutta Ja syövytetään tää on peli, niin tässä on. viimeinenkin ripe, mikä meillä on normaalista inhimillistä kanssakäymisestä. Ja tällä hetkellä meidän niin kuin, lukeneisto Mihin se tulee tuonne? opettaa meidän kanssa tämmöisillä tavoilla. Oi. Vähän niin kuin siellä Ei oo iskaria. koulussa Lähteeköhän se jousi? tyyppisesti. Joo, Pitäisikö meidän no. olla huolissamme tästä instituutiosta? Nyt on hyvä. Meillä on kuitenkin demokratia tällä hetkellä olemassa pitäisikö tälle tehdä jotain? Ei tarvita mitään jousia. Ui. Kulttuurivaikutuksia vähän liiankin demokraattisesti, mutta nehän ei toimi sillä tavalla, vaan maailma oikeastaan Nyt on enemmän pulkka. ylhäältä alaspäin. Että yliopistoista mistä koulutetaan, sieltä ne valuu ja se tulee ylhäältä. Tai sitten jostakin Otetaan ne työkalut. tietty määrä ihmisiä, sitten puolet niistä on tietyllä kanalla, niin asiat kääntyy, vaan pikemminkin se on, että se jolloin instituutiot hallussa, niin No nastoista, että se hyötyy, että ilman nastoja niin se on vielä surullisempaa se elämä. periferioihin, että kyllä se on hyvin Mutta siinä ne hyödyt sitten onkin. mitä me tuotetaan ja mitä ihmisille koulutetaan. Tää on niin kevyt peräinen tää auto. No nyt ei olla, no just otin ne jouset pois, että olisi voinut lähettää tämän painojakauman. Nyt se ei enää täsmää, kun ei ole joustakaan. Oliko se jotain 67% painosta oli etuakselilla? Sen ilmaista. Itse sanoin tuossa alussa, kun tulet henkilöstä viitekehyksestä, niin nythän on sillä tavoin, että Niin sitä voisit miettiä. kansankirkkomme, joka ehkä ei enää sitä ole, mutta kuitenkin on evankelistinen Mullakin on, kirkko, ei ole vararengasta perässä ja tankissakin on vaan puolet. eikö nyt ole kuitenkin nähtävissä se, että kirkko haluaa muuttaa No itse asiassa tälleen pysty katsomaan, että sanomaansa tai dogmaansa siten, että se täällä edessä oli paremmin 234, niin no se ei suoraan täsmää, kun se on eri mittaa. Tää on 6,5 tuuman jousi, 234. Täällä, niin, no ei näitä voi suoraan verrata, tää on eri mittainen tää jousi. Onko ymmärrettävä oikea sana, mutta siis Mutta täällä on jäykemmät jousit tietenkin takana, ei kun edessä, kun siellä on niin paljon painoa. ajatellaan, että on sitä, mitä kansakin edustaa, niin silloin helposti päädytään tähän, mutta ongelmahan tässä myös on, että nämä kirkon johtajat, se haluaa myydä sitten sitä No, it's not using the car paint shader. yliopistoissa ja muuta ja omaksua maailmansa sieltä, että pitääkin tuossa oman olla semmoinen, että ei saada itsellekin paikka siinä samassa piirissä, niin pitää ikään kuin sen kirkon arvovaltaa. This is bigger and heavier car, which means that this is in a way this is a smoother ride, but this is also sluggish. Not so agile as Satsuma. Yes, you can 80 style springs put in the rear. pelkästään kristilliseen kirkkoihin Longer springs in the rear and shorter springs in the front. laajassa kuvassa yhteiskunnallisesti. No, kyllä se mun mielestä kansakunta-ajatuksen vastustuksessa se on semmoinen keskeinen meidän
Kyllähän tällä ihan näinkin ajelee. Tuppaa vaan vähän vetelemään toi perä. I don't know because I don't know what the spring rules are in real world. So in this case, every spring is inspection legal because I have no knowledge where to draw the line. Yes, springs can broke in a way that they lose their tension. Yes, maybe make so that the springs need to be comparable. It's difficult to handle when you are missing a spring. No, there is no alignment for the lights, so they will pass if they work. I don't know, we don't have a tachometer. But depending on the engine tuner, yes. It's pretty low revving engine maybe. We can try the keyboard controls. Of course, now that we don't even have a spring, it's a little bit different thing. Ihmiset jollain tavalla sitten käyttäytyy oikein ja sopivasti, mutta ei niin, että me kristittyinä oman vaistomme mukaisesti hyvään pyrkien ja yhteiseen hyvään pyrkien. Smoothing is brake and throttle smoothing is good thing to be on, maybe. This is impossible without the spring. Pulse to the left all the time. Yes, you need to wait for the coolant to get warm. Niin en tiedä, pitääkö niiden näyttää enemmän sivuille niiden toisten valojen sitten. Mä en tosiaan tiedä, miten ne oikeassa elämässä on säädetty. Mikä niiden käyttötarkoitus. Mutta eihän sillä nyt sinänsä ole mitään väliä, jos ne näyttää mihin sattuu, koska kyllähän sitä näkee joka tapauksessa mihin sitä ajetaan, jollei ne valot ihan pimeitä. Ei tuolla sit kukaan kuitenkaan tuu sanomaan, että sun valot on ihan päin helvettiin. No se on totta, mutta noi tietokoneen kuskit ei tunnu kauheasti välittävää siitä, että ei näe yhtään mitään.
Tää on ihan mahdotonta testata tätä ajamista. Tuolta puuttuu jousi. Sit käy näin. tämmöisen petoksen käyttäen ihmisten hyväkseen, saadakseen ihmiset alistumaan mun mielestä täysin epäkristillisiin käsityksiin siitä, mikä on pyhää ja hyvää. Haluatko jatkaa tästä? Montakin asiaa kun voisi tarttua, mutta kyllähän siis se on tavallaan selvää, että tämmöinen historiallinen Totta kai on vaikeampi ajaa ilman rattia ja polkimia, tai siis näppiksellä lähinnä. reformaation jälkeistä ajasta Varsinkin tässä kunnossa olevalla autolla. kehityskulkuista, mitä siellä on, että se on syvä Tehdääs niin, että kokeillaan uudestaan alusta. aatehistoriaan. Ehkä eniten tähän, kenen maa sen uskontoperiaatteeseen. Jo ainakin näppiksellä korostuu se, että jos se auto ei ole sellaiseen balanssiin säädetty, että se menee suoralla tiellä, niin sitten se on niin tuskasta. Ratilla pystyy kompensoida sellaista aina, jos se vähän vetää johonkin suuntaan. Israelia ja sitten se Niin siksi ainakin se on tärkeää, että se pitää saada niin kuin menemään suoraan se auto. raamatullinen käsite, että Paavali jo Ateenassa puhuu siitä, että Ei, siis se fleetariauto on ihan erilainen sitten taas toisaalta kuin tämä. Ajat ja asumisen Se on ajat. iso painava auto. On sotaa menossa vähän siellä ja täällä ihan konkreettisesti. Missä on mutta jos ajattelen, ehkä vähän parempi painojakauma ja sitten toi tämä sota on voitettavissa. painopiste on alempana. Mun mielestäni siis tää heimo Se on niin kuin ajaisi jollain veneellä enempi. tarkoittaa sitä, että me kuulumme meihin. Siis me olemme maanmiehiä toisillemme ja naisia. Sillä tavalla, että me vain vastustetaan asioita, vaan meidän pitää löytää uudestaan, mikä meitä yhdistää. Summerkaari fleetariauto, sehän on ihan helppo ajaa näppiksellä. Eihän siinä ole mitään ongelmaa. Et ei kannata siihen ainakaan verrata, koska sitten on tuskallinen elämä kyllä tässä pelissä. Niin, nyt mä ajan näppiksellä tätä. Nyt jousikin on paikallaan, niin tällä voi ajaakin. Tosin mulla on noin nappulat on tuolla vasemmalla kädellä. Mä en ehkä niillä osaa. Vasemman käden sormilla en osaa ajaa niin hyvin kuin oikein käden sormilla. No, you just need to get offset wheels for it to make lock better. But that's how cars locked back in the day. The tires were took inside the fenders, very deep, depending on the car. Joo, varmaan olisi parempi, jos laittaisi numpadin noin kontrollit tähän. Yeah, it's missing the... I have the part laying down in the garage, but I haven't installed it. Because I would need to remove the whole instrument panel so I can attach it. I haven't bothered to do it.
No, this is not the survival survey, this is test survey. Now I'm stuck in the uphill. I don't know, maybe the studded tires should have more grip, maybe. Maybe. But how much? Ville Tavio johdolla Suomi lahjoittaa 11 It's hard to say because this car is... It has so little weight in the rear. If I had more weight in the rear, it would be balanced. We can try, by the way, we can try this. kannattaa kasvojen peittämisen kieltämistä kaduilla. Uutissuomalaisen USU-gallupin mukaan 54% kannattaa kieltämistä, kun taas Let's put 26% vastustaa TCS. sitä. Miehet tukevat kieltoa useammin kuin naiset, Traction ja control. yli 70-vuotiaista peräti 73% on kiellon kannalla. Now it has a traction control, which allows only 50%. Hollannin vaaleissa tasapeli toistensa täydelliset vastakohdat jakavat vaalivoiton. Let's drive it 75. Hollannin parlamenttiin. This feels pretty odd. I have a full throttle and how about one? No, I went wrong direction. 25. Let's see how this feels. And take throttle smoothing off. Almost feels like it needs to be 0 or nothing. I don't know how this feels. This is pretty odd. It doesn't...
I die. I have to do it like this. I have to move the car so I don't die. Maybe it's the stability control that works better than traction control. Let's try that instead. Joo, ei ollut kyllä ihan hyvä. Mitähän siinä tapahtui? Rengas puhkesi. Ei ollut kyllä stability control. Eturengas ja takarengas puhkesi. Menikö niistä toi... Täällähän meni ihan nollaan. Taitaa kuule olla ne stability controls and traction controls are for the better cars. Not for old seat boxes like this. Can I fix the tires? Chunky tire. Is that also? Yes, chunky tire. No, it couldn't do it that. Joku irtos. Something fell off. Seat has broken off. Yes, I can try. I tried to fix the tires, but I don't think it works if the tires are installed. Let's see.
probably something I cannot fix when the tire is installed. I would need to change the tire. Yes. Well, I try that. Konditi on ehjä. This is difficult cheating in. Chanketire. Chanketire. It would be a lot easier to just chunk the tire like it's supposed to be chunked. Yes, I can. It's impossible. Unless taking the tire out, but I don't think I have other tires. Cannot chunk the tire like that. I have blown tires, that's the problem. And obviously this is also twisted, bent. This suspension is bent. The tire is not straight anymore. Cannot drive this car. You mean snow build-up? It's very difficult. I don't know how to do that. Now your best towing option is tractor. Yes, you can have multiple suspensions, of course, but you need to swap them in and out. I think your best bet is to put the racing suspension and adjust it correctly, as you wish, because you have the shock absorber adjustment, which you don't have in standard shock absorbers. But of course that is very expensive, so there is always that. Yes, streaming's ending. Kello is long. Kello is Manu time. And I have to go to drink something. Niin, matkailuvaunu. Lähtökohtaisestihan ne on suunniteltu, että ne on tasapainoisia, mutta jos pakkaa sinne matkailuvaunun eteen paljon romua, niin kyllähän se vaikuttaa heti. Sillähän pystyy säätämään takapään pitoa aika hyvin sillä matkailuvaunulla.
Ei oo pisin striimi, pisimmät on yli 24 tuntia. Eihän tää lähellekään pitkä striimi. Mut toi... En minä muista, kyllä se joskus on ollut. Semmoisen vois joskus vetää taas. Ei mitään, palata ensi kerralla taas. Yes, we see next time again. Now can stop. Next time again. It was fun to have you here. So, kaikille vaan moikka ja very goodbye.